Tässä meillä on kitaran kaulassa ja toisena huutajana Elmeri Silvennoinen. Sitten passoa länkyttää Johnny Launia. Ja sitten minä, rumpali ja päälaulaja Joona Pennan. Joo, seuraava biisin nimihän on Lääkkeet on loppu. Pienellä EP:llä, mikä tässä muutama viikkojen sisään julkaistaan. Ja tää kertoo tästä meidän kotikaupungista. Tämä biisin nimi on HLA. Basisti valmis. Valmis. Yeah.
aikaisemmin tänä vuonna sellainen tota, just sellainen pieni 3 biisin EP sinne Spotifyhin ja YouTubeen ja muualle, niin tää on nyt yksi niistä biiseistä. Tää on Nuijapäiden nukutus.